Siitä minä haluan lausua teille kaikille tässäkin tilaisuudessa parhaat kiitokset. En tiedä, mitä minun muuta pitää sanoa. Riittääkö se? Varmaan sä voit vastata kysymyksiinkin. Siis mä oon Kaisu Mikkola, joka polveudun Margareetta Jokelasta, joka on ollut täällä Mikon pojan vanhin tytär, ja sitä meni naimisiin Juho Samuel Juntilan kanssa ja ruvettiin tekemään. Niin tässä tuli paljon asioita, jotka katsottiin, että mitä tänne pitää saada ja mitä joudutaan rajaamaan. Ja mä luulen, että monet halusivat enemmän tarinoita ja ehkä haluttiin sitä vielä pitemmälle niin kuin kohti tätä päivää henkilöitä näkymään ja kuulumaan. Mutta esimerkiksi juuri tämä sukuluettelo, niin tähän on pysäytetty vuoteen 2004 sen tasolle. Ja ensinnäkin hyvän muistamaan, tai huomaamaan, että tämä 86B on semmoista, että käytännössä asiat unohtuu. Ja olen oikein kiitollinen, että Timo mainitsi tuon minun serkkuni Pertti Ylinamman ja esitti merkittävä panos on Pertin panos tämän kirjan aikaansaamisessa. Pertti, joka on minun serkkuni kylläkin, mutta huomattavasti nuorempi, niin hän hallitsee tämän nykyajan tekniikan, jota me en hallitse. Ja hän kun laittoi nämä nimet, ajatelkaa yli 6000 nimeä, hän laittoi tietokoneeseen ja ajoi aakkosjärjestyksessä. Niin se helpotti tätä työtä jatkossa, että Pertin panos tässä kaikista tärkein on mikä haluan erikoisen alleviivaten tuoda esille. Sitten kun katsotte tätä kirjaa, niin siellä on sivulla 80-81 alkaa selostus, mitenkä tämä numerointi, mitenkä sinne Rovaniemelle on Jokela ruvennut sikiämään. Se lähti siitä, että tuollahan se on ylävirrassa Jokelan törmä, eikö niin? Niin sieltä lähti keskimmäinen Jokelan pojista, sen kolmosen pojista lähti Rovaniemelle. Hän oli varmaan Jokelat, ne ovat käden taitajia, käden teon taitajia. Ja tämä oli tämä Pekka, Mikon poika, joka lähti täältä. Hänhän oli kuulkaa tämän laajan suun ensimmäinen, joka lähti suureen maailmaan, Rovaniemelle asti. Ja hän oli täältä jo omaksunut tämän puusepän taidot ja kehitti niitä. Tämän täältä lähteneen Pekan vanhin poika, hän oli niitä miehiä, jotka ei kovin ollut ahkera juttelemaan tämmöisistä asioista. Joku kumma piirre tässä on. Ei muistellut näitä aikoja. Ja sitten nyt, kun minä olen tätä tutkinut, niin minä olen meille kaikille Isä-Pekan lapsille yllätykseksi todennut monia asioita. On siis minun isäni. Hän ei näitä kertonut, mutta se oli Kuistin Pekka, oli nimeltään tämä meidän siis minun isoisä, joka Rovaniemellä kun asettui, en tiedä onko se ollut mikä teki, mutta joka tapauksessa semmoinen säkä hänellä kävi, että hän alaruokaseen pääsi vävyksi sitten siihen talonkin keskelle, ihan siihen keskustaan. Oli siinä just vanhemmat, onko täällä niin vanha, jotka muistaa palokunnan ja vanhan apteekin, niin siinä välissä oli Vuorvan talo. Sen rakensi meidän äiti, Kuistin äiti. Alaruokaisen työn, joka oli tämä Pekan ensimmäinen vaimo, niin hän kuoli nuorena ja tämä Pekka oli vävyksiä.
sinne se asettui ja siellä tämä suku rupesi sitten varsinaisesti sikiämään. Niistä oli vain tyttäriä niistä ensimmäistä avioliitosta. Mutta sitten niin tuli sitten Isä-Pekka aikanaan tuli ja on meitä sitten sen jälkeen mitä me